narskun kuului kengän alta. Nirskun narskun kuului kengän alta, kun Luumiukko Terve! Terve! Mitäs Hillokahan täällä hyreksii? Luumiukko lauluhan mie hyreksi. Mie oikeastaan oottelen täs linjuriin. Jaa, oot se menossa sentrumiin? Enku vuorumiin. Aha. Onks sun rahoja? No, miul femma. Että se sillä mihin pääsee? Se on 7 markkaa, anna tää mulle. Mä järjestän kyydin. Oota vähän. Ai se on nyt 7 markkaa. No, on se hyvä, että tuli tuokin selväksi. Mut ei se kyllä yhtään auta, ei myös sinne päästä vemmalla. Älä huolin väli, kuule. Tiedätkö sen, että Helsingin HTK, elikkäs liikennelaitos, tarjoaa ilmaisen kyydin vanhemmille, jolla on rillat mukana ja sieltä on lapsi. Sieltä nyt lapsi hyppä kyytiin. No olethan se minun vanhempi, kai se on sit oleellista silviisiin. Jos hyvin lapsi. Mitä mie tältiin? Suuhu ja tuo päähän. Joo. Hyppä rilloihin. Oi hyvä veli. Aikaa rahaa. Tiedä kiisit rillasta, että joo könsällään. Tiedätkö kuule mitään? Valkoisilla on niin kiire tehdä töitä, että ne ei kerkii rikastumaan. No siihen selvä. Otahan nyt lapsenne ilme. Onks se nyt? No? Silloin mentiin. Dödö. Hyvä, jatka tuota. Mie on vähän kiltimpi lapsi.